Raisio. Raisio lähti hetken aikaa hyvin. Että se Kauhajoki lähtee. Tämän tien rakennettiin työntääkään päätä pensaaseen ihan suotta. Kas siellä oli Juha Peräälä, siellä oli niinku tuleksilla. Ja katsotaan sitten mihinkä Peräälä sieltä on nousemassa tässä vaiheessa 4. Ja kärkipaikalla matkaa siellä 100 pisteitä Titanireisingin kanssa. Ja nyt on tuossa Leijaisetta ja siellä on jo Peräälä 3. jo nousseena tässä vaiheessa. Ja Titanireisingiltä lähtee käsistä. Tuo oli paha tilanne ja nyt se jää vielä kiinni. No niin, ja Kauhajoki nousee jo 2. siinä sitten Peräälä. Tässä on uusi, tää oli välistartti, otettiin nyt tuolta varikkoa. Ja nyt oli kyllä Titanireisingillä. Tuo oli pirun paha tilanne. Lähtöpisteet oli tasan. Titanireisingin 2. tyhjällä lähtövoitolla. Ja Myllypupitiimin Nimala kummallakin joukkueella 33 pistettä. Ja nyt Nimalalle sitten 7 lisäpistettä ja se terkeys tekee kyllä nyt paineita sitten pikkusnäppyröitä jatkohaaveille tai jatkolähtöihin. Täytyy olla tarkkana, eli 5 pistettä menee näissä maantierakenteelle.